Oikein paljon tervetuloa jälleen taas kaikille. Tänään me tullaan käymään FIFA 21 uusinta traileria läpi. Me ei katsota sitä tässä videossa, koska mä oon sen jo nähnyt. Mä vaan käyn sen tässä kaikki tärkeimmät jutut. Se liittyy todella vahvasti FIFA Ultimate Teamiin, koska sen trailerin nimikin oli FUT 21 trailer. Eli tää julkaistiin tosiaan maanantaina, ja mä katsoin sen silloin maanantaina, ja on nyt ottanut muutaman tavallaan tommosen pääpointin tosta videosta esille. Mä oon jo ennenkin tällä kanavalla puhunut näistä FIFA 21 uudistuksista, ja vahvasti FIFA 21 Ultimate Team -uudistuksista, nimenomaan niistä. Ja ennen kuin mä katsoin tätä videoa, mä menin katsomaan vähän kommentteja, koska yleisesti FIFA-trailerit saa aika negatiivista palautetta kommentteihin, koska EA Sports on yhtiönä aika semmoinen vihattu, koska ne on niinku tavallaan ryövännyt aika paljon rahaa ja vähän semmoista niinku, siis en tarkoita nyt kirjaimellisesti, mutta vähän semmoista epärehtiä peliä välillä markkinoilla on nähty. Ja kommentit täytty kommenteista kuinka tai paljon valitusta. Muun muassa tällaisia kommentteja, että sama peli joka vuosi. Ei missään nimessä kannata, niinku tuhlata rahaa tähän. No mä sit ajattelin, että hetkonen, onko tää traileri sit niinku todella huono vai miksi tää saa näin paljon valitusta? Mä katsoin sen trailerin. Ja mun mielestä se oli jopa aika houkutteleva. Mä oon valittanut FIFA 21 pelistä kesän alussa. Mutta aina heti kun siitä on tullut uusia uutisia, että mitä kaikkea siihen tulee, niin on vaikuttanut kyllä ihan mielenkiintoiselta, ja mitä enemmän mä trailereita ja pätkiä siitä näen, sitä paremmalta tää peli mun silmissä näyttää, joten mun mielestä tää näytti jopa aikas siistiltä. Ja nyt mä tuun kertoon kaikista näistä asioista, mitä tosiaan tässä trailerissa käytiin läpi. Jos haluatte lisää FIFA 21 aiheisia videoita, muistakaa pistää kanava tilaukseen, koska niitä on tulossa. Eli siis, varmaan se suurin juttu koko seuraavasta Ultimate Teamista tulee olemaan tää co-op, josta mä oon ennenkin videolla puhunut. Eli siis periaatteessa sä voit tehdä kaverin kanssa yhteisen niin kuin Ultimate Team-käyttäjän, jolla te voitte pelata pelejä yhdessä. Voitte oikeastaan kaiken tehdä yhdessä. Ja mä en tarkoita tätä silleen, että sen kaverin pitäisi olla kirjaimellisesti tässä vieressä, niin kuin, että tässä on mun... Mikä on se ystävän nimi, joka ei oikeasti ole olemassa, vaan se kuvitteellinen? Mä en saa nyt sitä päähän, ihan totainen blackout. Mielikuvitusystävä, tässä on mun mielikuvitusystävä Kari. Ja Karinkaan me tässä aina pelaillaan FIFAa. Totta kai tällä ei ole voinut tehdä yhteisen käyttäjän, mutta nyt sun ei tarvi olla vierekkäin. Sä voit olla vaikka toisella puolella maapalloa. Ja sä voit jonkun kaverinkaan tehdä niinku yhteisen käyttäjän. Se on mun mielestä aika siistiä. Ja te voitte pelata näitä pelejä. Te voitte pelata Squad Battlesia ja Division Rivalsia yhdessä. Voitte avata näitä palkintoja, mitä näistä peleistä tulee yhdessä. Tää on aika siistiä. Ja niinku tää trailerkin tavallaan mainosti näin, että tämä FIFA tulee olemaan kaikkien aikojen sosiaalisin FIFA. Eli tässä FIFAssa sä tulet olemaan paljon yhteistyössä muiden pelaajien kanssa, jos vaan haluat. Ja jos te haluatte, mä voisin ehkä snipuksinkaan tämmösen co-op Ultimate Teamin tehdä. Se voisi olla mun mielestä todella, todella mielenkiintoista. Ja mulla tuli heti tästä tämmönen, että onko tää niinku pieni vastaisku koronalle, koska koronan takia ihmiset ei ole saanut olla niin paljon yhdessä, niinku liikkua yhdessä ja tollaan nähdä kavereita, joten onko tää tämmönen, niinku, että nyt sit FIFA välityksellä ihmiset saa taas olla yhdessä toistensa kanssa. En mä tiedä, mulla vaan tuli tämmönen mieleen. Sitten on ilmeisesti uusia foot eventsejä, eli uusia tapahtumia. Mä en ihan tarkkaan vielä tiedä, mitä tää käytännössä tarkoittaa, mutta varmasti tähän Ultimate Teamiin tulee siis jotain erikoisia tapahtumia, ja niitä tapahtumia suorittamalla sä saat tehtyä kaikkea. Mä en tiedä, tää oli vähän sekava selitys. No, sit tässä oli tämmönen niinku Team Haaland, Team Felix, juttu, tai hashtag Team Haaland, hashtag Team Felix, eli sä voit pelata Haalandilla ja Felixillä ja suorittaa tämmöisiä kaikennäköisiä tehtäviä. Et siinä oli jotain, vaikka tee Haalandilla hattutemppu, niin sä saat tietynlaisia palkintoja. Et paljon tämmöisiä erikoisia juttuja tulee olemaan. Ja minkä takia just Haaland ja Felix? Syy on tietysti siinä, että nämä kaksi pelaajaa ovat niinku todella suuret mainoskasvot tätä FIFAa varten.
No sitten tuli tämmöisiä niin sanottuja meaningful momentseja, eli niin kuin merkityksellisiä hetkiä, mitkä tarkoittaa sitä, että tässä otetaan nyt huomioon yhä enemmän oikean maailman jalkapallo, eli tavallaan in real life. Eli jos vaikka Messi tekee paljon pilkkumaaleja, ei nyt oli huono esimerkki, jos Messi tekee vaikka mitä? Mitä mä nyt sanoisin, jäätäviä kierrepotkuja joka pelissä maaleja, niin sen kierrestatsit tuossa Fifassa nousee niin Ultimate-tiimissä, niin kuin tavallaan liven. Tää on niin kuin mun mielestä siisti. Ja se tässä trailerissa oli niin kuin niin esimerkkinä, että jos vaikka Trent Alexander-Arnold vetää vaparimaaleja, sen takia Trent Alexander-Arnold, koska se on kanssa yksi näistä Fifan mainoskasvoista. Jos se tekee paljon vaparimaaleja, se vaparistatsit nousee. Eli sitä myötä, miten pelaajat tona kautena niin kuin oikeassa elämässä pelaa, sitä myöten niiden statsit myöskin nousee. Ei vaan hetkonen. Vai meinaako tämä sitä, että jos sä teet niin kuin itse tässä Fifassa paljon vaparimaaleja, niin sit sen päälle statsit nousee. Tää jäi mulle vielä epäselväksi. Mut mä ainakin ymmärsin sen näin, että jos joku pelaaja tekee oikeassa elämässä paljon maaleja, niin sit sen statsit nousee. Näin mä sen ymmärsin. No sitten olin tää nyt on tietysti ihan niinku vanha juttu, eli pelaamalla totta kai skill rating nousee, ja mitä korkeampi sun skill rating on, sitä tavallaan isommassa tai korkeammalla divisionassa sä oot, ja mikä sun skill rating ikinä sitten onka, niin samantasoisia vastustajia sä tuut saamaan vastaan. No sitten äärimmäisen iso juttu tässä Fifassa tulee olemaan Foot Stadium, eli maailman kuuluja stadioneja, siinä ei ole mitään uutta, että vaikka San Siro ja tollaista, mä itse asiassa tiedän nähdäänkö sitä ensi Fifassa, mutta kuitenkin kuuluisia stadioneita, mutta nyt sä pystyt tehdä uusia omia stadioneita ja sä voit muokata näitä vanhoja stadioneita, että sä voit sinne pistää musiikkia, että kun noi pelaajat kävelee sisään, siellä kuuluu musiikkia, sä saat päättää mitä musiikkia, sä saat muokata tuuletuksia, sä saat luoda omia tuuletuksia, sä saat luoda omia tifoja, sä saat muokata tämän stadionin täysin omanlaiseksi, ja tää on todella hieno ja siisti juttu, ja tätä mä odotan, ja mä todella uskon, että tää tulee myös Career Modeen, tai itse asiassa taisi aika ominainen juttu Career Modessa. No sitten, muutama sana ikoneista, eli näistä vanhoista legendaarisista pelaajista, jotka ovat vallanneet jo monta vuotta Fifassa. Eli tulee tämmöiset niin sanotut Foot 100. Eli tämä Foot 100 tarkoittaa sitä, että 100 suurinta ja merkittävintä jalkapalloilijaa, jotka ovat jo lopettaneet uransa. Eli toisin sanoen ikonia. Ja uudet ikonit tulee olemaan, pien rummun pärinää, Xavi, Ashley Cole, Samuel Eto. Ja mä katsoin yhden kohdan tosta. Filip Lahm, Peter Cech, Ferenc Puskas. Oliks Puskas? Kyllä. Ja Schweinsteiger, Torres, Ferdo Torres ja Nemanja Vidic. Mun tossa koneessa tuli levytilaa vähissä, siksi mulla ehkä puhe vähän takkuilta äsken. Mutta siis, ihan mukavasti uusia ikoneja ja vielä varmistus sille, että Pele, Maradona, Ronaldinho, Ronaldo, kaikki noi vanhat tulee olemaan. Ja ehkä se suurin ikoni, mikä ensi Fifaan tulee, on Fifan itse asiassa tämän hetken yksi suurimmista mainoskasvoista, Erik Cantona, koska se tosiaan näkyy tässä trailerissa. Ja ylipäätänsäkin paljon uudistuksia ja mun mielestä aika hyviä sellaisia, et ei missään nimessä ei tää niinku vaikuta ainakaan täsmälleen samalta peliltä, mitä kaikkina viime vuosina. Totta kai samanlaisuuksia tulee olemaan, sitä ei niinku käy kiistäminen, mutta ihan innolla odotan uutta Fifaa ja varsinkin uuden Fifan Ultimate-tiimiä. Lisää uutisia tulee multa, joten pysykää kanavalla. Te saatte tietää kaiken uudesta Fifasta tältä kanavalta. Ja muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Ja pitäkää aivan mahtava päivä. Nyt se on mun puolesta. Moi!